Tervetuloa Ford Focusen kuvauksiin tänne Espoon rannalle. Täällä on ihan todella mahtava keli, tuulee sikana ja sataa. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että minkälaista on tehdä autoiluohjelmaa Suomessa. Se on välillä aika haastavaa. Eilen sunnuntaina, siis 16. päivä, oli aika aurinkoinen kiva keli. Kävin ottamassa ajokuvia, mutta oli sitten sunnuntaipäivälle muutakin ohjelmaa sovittuna. Niin en pystynyt kuvaamaan koko autoa ja nyt tilanne on tää, että tää tulee vettä todella paljon. Ilta-Sanomien tein ehdotusvideon ja vielä on nettiautonkin video, muutamia kuvia ottamatta. Aika haastava keli, mutta ei siinä mitään. Tällaista tää on ja tähän on tottunut, kun on vuodesta 2004 näitä kuvauksia. Itse asiassa 2003 vuodesta lähtien tehnyt, niin tällaista tää on. Mutta kalusto on kovilla, sen voi sanoa, että sen verran märkä on nyt tää Canoninkin, millä tätä nyt tällä hetkellä tätä juttua kuvaa. Mutta että tämmöisiä terveisiä täältä nettiautoja Ilta-Sanomien uuden Ford Focusen kuvauksista.